tietty. Oikein Elisen kokee, joka täälläkö? No niin, nyt rillataan. Nyt mä oon tultu tänne Kaarinen takapihalle rillaan, niin mä voin esitellä tän rillin tässä. No se on koostettu tällaisista irtotiileistä. Niitä voi ottaa tuolta kadun varrelta, jos haluaa itse pistää tällaisen pykään pystyyn tällaisen rillin. No mehän ei sit näistä hiilistä niin kovimmaan piitata, niin sit me käytiin pölliit tuolta naapurista puuta ja vaikka lapiina. Sitten me laitettiin se sinne ja ihan napsakasti se sitten syttyi, kun käytiin vähän paperia siinä apuna. Niin No niin, no sit mä voin näyttää vaikka, että mitä tuossa rillissä on rillattavana. Täällä on tällainen astia, tällaista sulanutta mähmää. Se saattoi olla ennen hallumiimusia. Mä se vähän liekitin sitä, niin se saattaa olla tofu toi toinen pää. Että katsellaan nyt mitä siitä tulee. Sitten täällä on tällainen kylmä maissi. Täällä pusseissa on jotain tällaisia sieniä. Ehkä ne vois siirtää täältä sit veke, kun ne näyttää siltä, että ne saattaa sulaa. Makkarat on aika nätisti rillautunut, niihin on tehty tällainen kiva ristikkokuvio. Mustalla tällainen, no ei nyt oo ihan hirveesti vielä tullut, mutta odotellaanhan tätä. Siinä mä sanoin, että no tässä on sit tää toinen lautanen, mikä on menossa tänne nyt, niin siinä on sit, meinasin sanoa porkkana, mutta en mä nyt tiennyt, että se tollanen jööt jo, niin mä veikkaisin, että se on bataatti, sipuli, kesäkurpitsa, kohan se sitten. No niin, no sit täällä on vielä tää siitakessiä, niin ulkomuoto näyttää vähän homeiselta. Hajukin vähän, mutta kyllä mä veikkaan, että se on ihan hyvän näköistä kamaa. Täällä on sit kokin tarpeena tällainen Jyvässeudun sähkölaitokselta saatu puukko. Jännittävän näköinen, nyt on se hain näköinen naama siinä tossa noin. Ihan peruskämppärillä ollaan tänään liikenteessä, kun Kaarinen ei tykkää tosta lihamössöstä, niin se siis sanoi, että tuo sitä jauhomakkaraa, niin mä sitten toin, että ihan klassikko matsku ja täällä on tällaista Ponjovi soittelee, että me rillaillaan tässä ja jutille terkut.